globalisaatio on lisääntynyt ja tämmöinen kansainvälinen yhteistyö on niin kuin laajentunut, niin suomalaisetkin on nyt pikkuhiljaa ymmärtäneet, että toimitaan avoimilla markkinoilla, että ei ole enää tällaisia niin kuin varmoja pitkiä sopimuksia tai kauppasuhteita tai tämmöistä lainsäädäntöä, mikä nyt sitten mahdollistaa sen, että voidaan jatkaa samalla tavalla vuodesta toiseen. Joo, myyntityö on varmaan ollut aikamoisen muutoksen kohteena jo kohtuullisen pitkään ja se varmaan jatkuu edelleenkin. Tietysti koko maailma ja yhteiskunta on menossa nopeamman ja läpinäkyvämpään suuntaan ja se on tietysti keskeinen osa niin kuin myyntityötä. Meillä korostuu aitous, meillä korostuu aito asiakkaalle tuotettu lisäarvo, niin varmasti aikaisempaa enemmän. Ja semmoinen perinteisen niin sanotut myyntikikat ja tämmöinen niin sanottu perävalon myynti, niin mä luulen, että se merkitys tulee vähenemään entisestään. Suomessa on erinomaisen hyvät mahdollisuudet toteuttaa maailman parasta myyntityötä. Mitä pidemmälle 2000-luku on menty, sitä enemmän kansainvälisissä tutkimuksissakin korostetaan sitä, että luottamus on erittäin tärkeää kansainvälisessä liiketoiminnassa ja verkkokaupassa. Me ollaan uskottava, luotettava, hyvämaineinen kansa ja porukka, jolla on mahdollisuus myöskin olla erinomainen erinäköisissä digitaalisissa välineissä, koska meillä peruskansalaisvalmiudet on niin hyvät. Mä uskon, että Suomessa on myöskin sen tyyppistä porukkaa, jotka innostuu siitä, että myynti muuttuu monikanavaiseksi. Siinä missä suomalainen ei ehkä ole kaikkein innokkaimmin työmatkaileva tai kaikkein innokkaimmin ihmisiä tapaileva ja niille soitteleva henkilö, niin taas asioiden hoitaminen teknologisesti, näppärästi, laadukkaasti, viimeisen päälle, huolellisesti, viitseliästi, se on semmoinen, missä suomalainen voi olla tosi hyvä. Eli niin kuin sitä psykologiaa, jota tarvitaan tietenkin hyvässä kaupankäynnissä aina, niin sen kehittäminen uuden tyyppisiin kommunikaatiovälineisiin voi olla ihan suomalainen erikoisosaaminenkin. Kun on lähtenyt suuresta yrityksestä, niin olen tietysti nähnyt, millä tavalla asioita voidaan tehdä silloin, kun on käytössä hyvin suuret resurssit ja niin kuin tämmöisen maailmanluokan mahdollisuudet. Ja näki paljon asioita, mitkä oli tietysti tehty oikein, mutta sitten oli myös paljon ajatuksia, että kuinka asiat voisi tehdä toisin. Ja ehkä niin kuin se on se tärkein oppimatkan varrella ollut, että asioita voi aina miettiä uudestaan ja aina voi parantaa ja aina tehdä eri lailla. Että ehkä se suurin ongelma on se, että on monta asiaa, mitkä tehdään vain sen takia jollain tavalla, kun ne on aina tehty, eikä olla avoimia siihen vaihtoehtoon, että se voisi tehdä myös jotenkin muuta. Olin ennen tätä työtä liki 13 vuotta niin Pohjoismaiden suurimman lemmikkieläin tukkuliikkeen Best Friend Groupin toimitusjohtajana. Ja asiat oli tosi hyvin, työ oli tosi helppoa, mutta rehellisesti sanottuna leipäännyin. Mä en tykännyt enää siitä, että miltä mun niin kuin ammatillinen kunnianhimo näytti. Ja sen seurauksena niin otin rekka-autolasti velkaa ja leikkasin palkkaani 30% ja siirryin töihin kotikaupungista toiseen kaupunkiin ja tietyllä tavalla niin kuin kaikki epämukavuudet ja se on ollut varmaan yksi mun elämäni parhaita päätöksiä. No, mun nimi on Petri Parvinen ja mä oon tämmönen hullu tutkija, joka on myöskin perustanut yrityksiä ja yritän toimia yritysten ja akateemisen maailman rajapinnassa niin paljon kuin mahdollista. Onhan se nyt todella siis kuumottavaa olla proffa nykyään. Että jos joku valittaa, että oma työ on muuttunut tai että vähän niin kuin työelämässä jyrisee, niin tämähän on aivan niin kuin kammottava uravalinta tai aivan hirvittävä suuri muutosvaihe professorina olemisessa. Että klassisestihan professoreiden tehtävää on ollut analysoida tietoa ja monesti kvantitatiivista tietoa, yrittää siitä niin kuin tilastomenetelmillä sitten kiusata ulos niin kuin uusia totuuksia.
niin koneet tekee tätäkin työtä itse asiassa paljon tehokkaammin kuin professorit. Myyntityöhän on mielettömän merkityksellistä sille yritykselle, koska se on se verenkierto, että vanha viisaus on, että kaikki lainat maksetaan sillä, että joku tekee myyntityötä. Mielettömän tärkeää se, että ihmiset arvostaa sitä, että myyntityön merkitystä sille yritykselle. Tämä maailma ja tämä ympäristö on semmoinen, että sen lisäksi, että sulla on hyvä idea tai sulla on hyvää substanssiosaamista, niin sun on pakko myös kyetä se kommunikoimaan ja pakko muuttaa se niin kuin asiakkaalle syntyviksi hyödyiksi ja sen takia oikeastaan kaikilla elämäosa-alueilla niin mä väitän, että niin kuin myyntityö ja myyntitaidot on entistä välttämättömämpiä. Tämä myynti on niin kuin avainasemassa, että jos myynti ei niin kuin toimi, niin sitten koko yrityksen toiminta niin kuin on kyllä vaarassa. Meillä nykyihmisillä on semmoinen perusongelma, joka ratkaisisi monta ongelmaa liiketoiminnassa, jos me päästäisiin tästä eroon, niin on se, että me tullaan työpaikalle ja me käytetään 85% aikaan siihen, että me mietitään niin kuin itseämme. Onko mulla nyt hyvä olla tässä ja kohdeltiinko mua hyvin tällä nimityskierroksella ja tää lounasruoka on nyt huonoa ja täällä vetää ja on liian kuuma ja kylmä. Kun meidän pitäisi kuitenkin käyttää 85% siitä ajasta sen asiakkaan ajatteluun. Ja niin kuin aika moni organisaatio ja moni firma pysyisi ladulla ja pysyisi niin kuin iholla ja siinä bisneksessä mukana. Että jos me pystyttäisiin kääntämään se ajattelu siihen, että ajateltaisiin asioita niiden asiakkaiden kautta. Ja se on musta niin kuin myyntityön keskeisin ongelma. Ja liian usein mietitään sitten mittareita tai mitä muita tahansa, niin mittarit on semmoisia niin kuin sisäänpäin katsottuna, että kate ja muut. Että meidän pitäisi katsoa sitä asiakasta, niin kuin ohjata organisaatiota katsomaan asiakkaan näkökulmasta. Perinteisesti yrittäjät on usein ollut tuoteorientoituneita ja ehkä jopa tuotantoorientoituneita. Ja nyt jatkossa kyllä niin kilpailu on etenkin globalisaation takia sen verran paljon kiristynyt, että näkisin, että myyntityön merkitys jokaisessa yrityksessä ja ehkä jopa jokaisen yrityksen työntekijän kohdalla niin tulee kasvamaan tulevaisuudessa. Ehkä jos ajatellaan niin verkkoa, niin tällä hetkellä niin pienetkin vaikka laitevalmistajat niin pystyy niin kuin olemaan näkyvillä maailmanlaajuisesti ja heidät pystytään löytämään. Tulevaisuuden myynnissä muuttuu niin monet asiat, että ei voi sanoa, että mikä on tulevaisuus. Eli 2 vuoden päästä meillä on jo paljon digitaalisia signaaleita, joiden perusteella me otetaan ihmisinä yhteyttä asiakkaaseen sanotaan, että hei, että saatiin tämmöinen häly, että teille pitäisi soittaa. 5 vuoden päästä meillä on aika paljon jo koneoppimista, joka tekee tiettyä myyntityötä ammattimaisesti, automaattisesti. 10 vuoden päästä meillä on paljon olemassa digitaalisia virtuaaliympäristöjä, jossa sun avatari keskustelee mun avatarin kanssa, että pitäisikö tehdä kaupat. Eli koko ajan tapahtuu paljon monikanavaisesti, eli myöskin sit myymäläympäristöissä tapahtuu isoja muutoksia, kun mennään yhä elämyksellisempään suuntaan ja superstoret ja showroomit ja elämysareenat vaan niin kuin kehittyy käsittämättömämmiksi ja niissä sitten tulevat sukupolvet haluaa ihan välttämättä viihtyä. Ainoa myyntityö, jolla on jatkossa merkitystä, niin on se, että se tuottaa sille asiakkaalle niin kuin aitoa lisäarvoa. Tämmöiset niin kuin kevyet huijaukset tai niin kuin tietyllä tavalla se, että me myytäisiin asiakkaalle jotakin semmoista lyhytnäköisesti, joka ei ole kestävällä tavalla sen asiakkaan edun mukaista, niin sen tyyppinen kaupankäynti niin vähenee koko ajan. Myynnin sellaisia fundamentaalisia kulmakiviä on mun mielestä se, että se vuorovaikutustilanteen pitää toimia. Eli ymmärretään sitä ihmisen peruspsykologiaa, että ihminen haluaa, että hänen naruistaan vedetään hänen yksilöllisellä oikealla tavalla. Että ei tuputeta, ei olla ärsyttäviä, ei tyrkkyjä, ei pyrkyreitä, ei lörppöjä. Usein myyjillekin täytyy muistuttaa, että asiakkaan pitää puhua vähintään 40% ajasta ja täytyy tuntua siltä, että
asiakas puhuu 60% ajasta, koska myyjä haluaisi kovasti puhua ja aika kuluu hitaasti, kun asiakas puhuu. Jolloin täytyy olla sellainen tunne, että molemmat saivat todella riittävästi suuvuoroa. Se on edellytys sille, että se vuorovaikutuspsykologia voi toimia siinä tilanteessa. Siitä on kirjoitettu yksi kirja kokonaan aiheesta ja jälkimmäisessäkin kirjassa siihen vähän viitattu. Sehän on tämmöinen hyhmäinen juttu, mikä on vaan huomattu, että se vaikuttaa paljon suorituskykyyn, että ymmärtääkö ja hyväksyykö porukka sen, miksi täällä ollaan, mitä täällä tehdään ja mikä meidän taloudellinen tavoite on. Ja vaan vuorovaikuttamalla me pystytään oikeasti saamaan niitä jutun juuria ja asioita selville, joista sitten kannatti uhrata se aika, että tavattiin. Ja sitä kautta tulee se lisäarvo siitä, että ei kannattanut tätäkin automaattisesti tehdä tai jättää tekemättä, vaan oli oikeasti hyötyä ja iloa siitä, että kohtasin tämän myyjän ja meidän vuorovaikutus toimi. Mun mielestä myyntityössä se, mitä kannattaa kehittää kaikkein eniten, niin kannattaa kehittää taitoa kuunnella. Tämä on semmoinen taito, joka on monta kertaa unohdettu, ja jos me seurataan tämän päivän vaikka poliittista keskustelua, niin monta kertaa keskustelu on sitä, että ihmiset huutaa toistensa ohi. Ja sehän on semmoinen, jota vaikka ystäväpiirissä tai muuten, niin se voi olla vähän tabuu, mutta sitä voisi jopa harjoitella. Onko mä mielenkiintoinen kuuntelija? Ja onko mä hyvä reagoimaan siihen, että mitä mä oon kuullut? Ehkä se tärkein asia niin kuin tässä myynnissä on se, että niin kuin lähtökohtaisesti kun asiakas on kontaktissa, niin siihen vastataan. Ja asiakkaalla kun on kysymyksiä, niin niihin haetaan vastaukset ja ollaan niin kuin reaktiivisia asiakkaan yhteydenottoihin. Että osoitetaan sitä aitoa kiinnostusta asiakasta kohtaan, niin se on varmaan niin kuin se tärkein asia.